Tervetuloa HHJ-podcastin pariin. HHJ eli hyväksytty hallituksen jäsen podcastissa tuuletamme ajatuksia hallitustyöstä ja sen tekijöistä. Kysymme sen, mitä olet aina halunnut tietää hallitustyöstä, mutta et ole kehdannut kysyä. Mä olen Susanna. Ja mä olen Minni. Tapaamme mielenkiintoisia vieraita ja kuulemme tarinoita onnistumisista, kiperistäkin tilanteista ja saamme kullanarvoisia vinkkejä tulevaisuuden hallitustyötä varten. Tervetuloa mukaan! Tässä jaksossa vieraanamme on Hanna Kivelä, joka on Fujitsu Finland Oyn toimitusjohtaja ja sitä ennen työskennellyt Googlella muun muassa myynnin ja digitaalisen transformaation johtotehtävissä Euroopassa. Kaikkiaan hänellä on noin 15 vuoden kokemus kansainvälisistä tehtävistä. Lisäksi hän on toiminut jo vuosia myös hallitusammattilaisena ja sijoittajana. Hanna Kivelän tekemisessä yhdistyvät kuumat puheenaiheet. Digitalisaatio, kestävyys ja monimuotoisuus. Mitä ne konkreettisesti tarkoittavat hänelle ja miten ne saadaan hallitusten agendoille ja organisaatioiden konkreettisiksi teoiksi? Oikein paljon tervetuloa tähän HHJ-podcastiin, Hanna Kivelä. Kiitos paljon. Otetaan tämmöiseksi lämmittelykysymykseksi tämmöinen, että miten kuvailisit itseäsi? No mä ehkä kuvailisin itseäni, että mä oon tämmöinen ihmisten ja muutoksen johtaja. Sitten mä oon toisaalta aika kaupallinen ja rohkea uudistaja ja teknologiauskovainen. Mutta sitten mä oon kuitenkin Hanna, joka on maalta kotoisin ja jalat maassa ja pää pilvissä. Aika hyvä kuvailu. Ihana kombinaatio. Jos mennään vähän urapolkua, niin mistä kaikki alkoi ja sitten missä ollaan tänä päivänä? Eli kerro meille vähän sun urasta. Joo, oikein mielellä. Mun ura on ollut oikeastaan, jos lähtee sieltä, että niin kuin Satakunnasta kotoisin ja juuret siellä, niin mä opiskelujen kautta ja vähän sen profiilin kautta, mä oon tämmöinen yhdistelmä. Mä oon tuotantotalouden diplomi-insinööri ja sitten mä oon toisaalta tehnyt brittiläisen Henley Business Schoolin MBA:n, että yhdistelmä teknologiaa ja kaupallisuutta. Mun ura alkoi siitä virallisesta teekkarivuosien jälkeen, että mä olin Soneralla silloin, kun siellä oli aika vahvaa uudistamista ja tehtiin teknologialla mobiili-internettiä ja nettipuheluita. Mä olin niitä rakentamassa aikoinaan. Sieltä tie vei eteenpäin media-alalle. Mä oon ollut sekä Alma Medialla että Talentumissa transformoimassa ja digitalisoimassa suomalaista ja pohjoismaista mediakenttää. Ja niiden noin 10 vuoden aikana niin aloitin muistaakseni kehityspäällikkötehtävissä ja loppujen lopuksi olin Talentumin pohjoismaisessa konsernijohtoryhmässä sit vastaamassa koko teknologiasta ja digitalisaatiosta. Sen jälkeen, mitä on tullut matkan varrella, mä olin vähän startup-maailmassa verkkokauppaa tekemässä. Sitten Googlelta tuli soitto. Kysyivät, että lähtisitkö Hanna Googlelle johtamaan kaupan ja teknologia-alan asiakkuuksia. Ja sinne mä lähdin noin vuosi 2014. Ja 8 vuotta vierähti siellä. Ja mä olin ensin 4 vuotta olin Suomessa. Mä tein näitä toimialajohtajahommia, olin VT-maajohtajana. Tosi mielenkiintoista ja uudistettiin paljon Googlen toimintaa Suomessa. Ja sitten vuonna 2017 me päätettiin perheen kanssa, että lähdetään maailmalle. Silloin tie vei Irlantiin. Ja Irlannissa mä Googlella mulla oikeastaan 2 roolia, mitä tein Dublinissa. Että mä johdin sekä koko Hollannin liiketoimintaa, isoja globaaleja asiakkuuksia, Booking.comia, Uberia, monia isoja tunnettuja brändejä, tosi hienoa ja aika opettavaista toimintaa. Ja sitten toisaalta mulla oli isot EMEA-laajuiset vastuut, että mä johdin myynnin ja markkinoinnin automaatiota siellä koko regionan laajuisesti. Ja aika paljon oppi niinä vuosina. Ja sitten kun palattiin Irlannista, Dublinista Suomeen perheen kanssa, niin Fujitsulta tuli soitto, että lähtisitkö meille. Ja nyt mä oon ollut pari vuotta Fujitsu-toimitusjohtajana. Siinä roolissa mulla on Suomi ja Viro vastuulla ja mä oon meidän Euroopan johtoryhmän jäsen myöskin. Okei, eli tämmöinen aika laaja kenttä ja sitten myös niin kuin kokemusta muualtakin kuin täältä Suomesta. Mutta nyt oot kuitenkin sitten palannut tänne Suomeen. Kyllä. Nyt palannut ja on ilo olla Suomessa kyllä. Että oli kiva käydä maailmalle ja oppia siellä, mutta kiva olla täälläkin. Just näin. No mitäs sitten hallitustyö, että miten lähdit mukaan hallitustyöhön ja kuinka monessa hallituksessa tai missä hallituksissa olet tällä hetkellä mukana? Joo. Hallitustyöhön itse asiassa, tätä mietin, mä ajattelin ja totesin, että mun hallitusura alkoi oikeastaan varmaan jo 15-vuotiaana, koska hallitustyöhän on sitä niin kuin yhteisten asioiden ja vastuunkantamista ja luottamusta. Ja se lähtee sieltä, että mä olin siis oppilaskunnassa ja toki Pomarkon yläaste ja lukio oppilaskunnan puheenjohtajana ja opiskeluvuosina Tampereen teekkarien puheenjohtajana. Taisi olla 3. naispuheenjohtaja siellä, mutta sitten siitä kun mennään eteenpäin se varsinainen hallitustyö, niin se
Silloin kun mä olin e-commerce-startupissa, niin silloin itse asiassa mut kysyttiin tuohon semmoisen toimialajärjestön kuin verkkoteollisuuden hallitukseen mukaan. Ja sitten mä taisin olla puheenjohtajakin siinä 2013-2012 niinä vuosina. Ja sieltä se lähti toimialaopin kautta. Ja sitten on ollut erilaisiakin hallituksia matkan varrella. Että mä oon ollut säästöpankkiryhmä. Se oli ensimmäinen koko ryhmän ulkopuolinen hallituksen jäsen. Ellunkanat viestintätoimistossa tullut oltua. Plugit Finlandissa sähköautolatausinfra, toki siellä myös investorin roolissa. Ja erinäköisiä hallitusvastuita on ollut tänä päivänä. Mulla on sitten oikeastaan yksi tämmöinen niin kuin merkittävä hallitustyö. Mä oon Lindström Groupin hieno globaali tekstiilipalvelualan kestävä kehityksen yritys. Mä oon siellä hallituksen varapuheenjohtajana ja sitten mä oon myöskin toimialajärjestöissä mukana. Et esimerkiksi Excellence Finland laatukeskus, siellä on varapuheenjohtajana hallituksessa ja teknologiateollisuuden hallituksessa varajäsen, mutta hyvin aktiivinen sellainen myöskin. Et erilaisia tehtäviä tullut tässä. Tässä on useampaa erilaista kulmaa sitten varmasti löydettävissä siellä. Kyllä. Tosi monipuolista. Vastuullisuus on nyt kaikkien huulilla, niin kerro meille vähän, että miten se vastuullisuus ja kestävyys näkyy IT-alalla? Joo, se näkyy IT-alalla ihan ytimessä. Oikeastaan mä ehkä sanoisin, että se on niin kuin IT-alan se rooli, mikä koko toimialalla on, niin on aivan keskeinen, koska jos miettii, että mitä vastuullisuus tarkoittaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että miten yritysten ja organisaatioiden toimintaa uudistetaan kestävällä tavalla ja teknologiahan tarvitaan siihen ja se on ytimessä ja se näkyy siellä vahvasti. Ja mun mielestä IT-alan koko IT-ala ja teknologiayritysten rooli ja koko alan rooli on siinä ihan fundamentti. Ja sitten taas kun mä mietin, että miten se näkyy ja heijastuu esimerkiksi meidän omaan toimintaan. Toki me ollaan yksi isoista globaaleista IT-yrityksistä ja alan toimijoista, niin se näkyy meillä itsellä esimerkkinä siitä, että se on esimerkiksi koko niin kuin purpose statement Fujitsulla. Se on ollut jo vuosikymmenten ajan, että tehdään maailmasta kestävämpää ja luodaan luottamusta yhteiskuntaa innovaatioiden ja teknologioiden avulla. Ja se vastuullisuuden tuominen sen ihan yrityksen DNAhan on jotain, mitä me on aika paljon mietitty. Ja kun paljon kollegojen kanssa juttelee alalla, niin näkee, että kyllä IT-alan toimijat kaikki alkaa tiedostaa sen, että meillä on vastuuta hyvin paljon. Jos esimerkki antaa, että mitä se meillä itsellä tarkoittaa sitten käytännössä, niin me on esimerkiksi vastuullisuusraportointia on Suomessa tehty, taidettu 3 kertaa peräkkäin julkaista vastuullisuusraporttia ja aika kriittisesti katsottu sitä, että miten me itse tehdään ja miten me toimitaan ja miten se koko meidän arvoketju ja hiilijalanjälki muodostuu ja tehdään asioita mahdollisimman hyvin. Mm-hmm. Ja siihen liittyen, niin toki sitten se näkyy ihan johtamisen prinsiipeissä, että meillä on tämmöinen OKR-johtaminen käytössä ja yksi meidän omista OKRista on, että miten vastuullisuus toteutuu meidän toiminnassa. Ja siihen liittyy ihan perusasioita, että koulutetaan meidän jengiä ja opetetaan ja mietitään, miten meidän palvelut, mikä rooli niillä on asiakkaiden vastuullisuudessa ja asiakkaiden ESG-raportoinnissa. Ja aika monimuotoisesti tehdään tätä työtä. Et sanoisin, että jos palataan kysymykseen, että IT-alalla, ja mä käytän nyt Fujitsu esimerkkinä, mutta että musta on ollut hieno huomata se, että se selkeästi niin kuin vastuullisuus siitä on tullut alalle hyvin iso ja tärkeä puheenaihe ja tekemisen driveri myöskin. Joo, että se on niin kuin läpileikkaava. Se on läpileikkaava, kyllä. Ja se tulee nimenomaan siitä, että ilman teknologiaa sä et voi oikeasti niin kuin jotain teollisuuden arvoketjua uudistaa tai miettiä, että miten terveydenhuollossa tehdään asioita fiksusti ja tehokkaammin. Mm. No mä oon jostain kuullut tämmöisen vähän hankalan termin kuin SUS-formaatio, niin selitä meille, että mitä siitä pitää ymmärtää. SUS-formaatio, se on musta aika hauska termi. Sehän on Kaisa Hietala, joka on Nesteen hallituksen. Mun mielestä hänhän sen julkaisi jossain Hesari-artikkelissa ja se tarkoittaa käytännössä sustainability transformation, mutta se on siitä käännetty SUS-formaatio. Uusi termi. Se, mitä se käytännössä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että miten vastuullisuus ja kestävä kehitys, miten sen pitää olla elinkeinoelämän, yritysten ja organisaatioiden liiketoiminnan ytimessä ja miten se muuttaa yritysten toimintaa niin, että yritykset aidosti tiedostaa sen, että sillä heidän tekemisellään on merkitystä ja myöskin, että miten se muuttaa niin, että ihan konkreettisesti uudistetaan ja uskalletaan hakea uusia liiketoimintamalleja, jotka on menossa entistä vastuullisempaan suuntaan. SUS-formaatiosta semmoinen konkreettinen esimerkki on, me Fujitsulla ollaan tehty nyt 7 vuoden ajan tämmöistä Sustainability Transformation-tutkimusta. Me ollaan tutkittu globaalisti noin 2000 päättäjää ja kysytty heiltä, että no mitä he tekevät nyt tässä SUS-formaatiossa ja kuinka pitkällä he ja heidän edustamansa yritykset ja organisaatiot on siinä oman kestävän kehityksen transformaatiossa. Sieltä on tullut tosi mielenkiintoisia tuloksia, koska
tuoreimmat tulokset me julkistettiin viime kesänä ja siellä näkyy, että jos katsotaan, että no minkälaiset yritykset on sitten edelläkävijöitä tässä kestävässä kehityksessä, niin niitä on ensinnäkin 8% tutkituista, eli vielä aika pieni osuus, mikä tarkoittaa, että töitä piisaa. Mutta näitä 8% yrityksistä, niin niitä aidosti yhdistää se, että ne on ottaneet kestävän kehityksen ihan siihen yrityksen liiketoiminnan ytimeen. Se näkyy strategiassa, se näkyy siinä, miten yritystä johdetaan ja miten se yritys uudistuu. Ne yritykset keskittyy siihen, että miten ne oikeasti kouluttaa. Käytin meidän omaa esimerkkiä tuossa koulutuksesta, niin nämä edelläkävijäyritykset aidosti on tiedostaneet sen, että se on matka. Että siihen pitää suhtautua niin, että siihen pitää oppia, pitää olla empatiaa siihen, että kaikkea ei tiedetä. Ja sekä itse että kumppanien kanssa, että asiakkaiden kanssa yhdessä oppia uusia asioita. Ja sitten siellä on pari muutakin, mitkä näkyy näissä edelläkävijöissä. Ja yksi on sitä, että ne on aidosti ottaneet sen liiketoiminnan keskiöön niin, että mun mielestä esimerkkinä tällaista yritystä voi sanoa vaikka mitä Neste tekee. Nestehän tuossa joku aika sitten tosi rohkeasti julkaisi, että he on päättäneet luopua vanhasta niin sanotusta saastuttavasta bisneksestä, keskittyy uuteen. Tällaiset edelläkävijäyritykset aidosti miettii sitä, että miten kestävä kehitys muuttaa heidän liiketoimintamalleja, mitä uusia liiketoimintoja se tuo. Ja sitten se 4. asia, mikä sieltä heitä yhdistää, on itse asiassa, että miten teknologiaa hyödynnetään. Jos miettii, että on paljon puhuttu digitaalisesta transformaatiosta ja sieltä päästään tähän niin kuin sustainability transformationiin, niin aidosti ne yritykset, jotka tässä sustainability transformation, eli susformaatio, ne, jotka on siellä edelläkävijöitä, niin ne on pistänyt teknologian täysmääräisesti tehokäyttöön. Että siellä on data, AI, laskentateho, uudet teknologiat, platformit, joita hyödynnetään yrityksen ja sitten sen koko yrityksen arvoketjun toteuttamisessa. No hyvä, että he on niin kuin lähtenyt ennakkoluulottomasti rohkeasti liikkeelle. Kyllä, juuri näin. No hei, mites nyt kun kestävyysraportointi tuli isompiin yrityksiin jo voimaan, niin tuleeko tämä nyt jossain kohtaa sitten koskemaan myös pienempiä ja pk-yrityksiä? Mä en tietysti ole tämän niin raportoinnin varsinainen asiantuntija, mutta se mitä mä itse katson omalla kokemuksellani, niin ensinnäkin musta on erinomainen asia, että tämä raportointivelvoite tuli ja se tuli yrityksille ja siinä kun regulaatio on aivan oikealla asialla, että se vähän niin kuin pakottaa yrityksiä miettimään, että mitä tehdään ja miten tehdään ja mikä se oma jalanjälki on. Ja itse tarkoitushan siinä on kuitenkin se, että sen raportoinnin kautta tuodaan tiettäväksi se, että meillä yrityksillä on aidosti merkitystä siinä, että miten me tehdään maailmasta kestävämpää ihmisille, tälle meidän planeetalle ja ylipäätään niin kuin sille tavalle, miten me toimitaan ja eletään täällä. Tämä on mun mielestä kaiken kokoisille yrityksille erittäin tärkeä asia. Ja se on sikäli merkityksen, niin kuin äsken puhuttiin näistä edelläkävijäyrityksistä, niin se pitää ottaa sen liiketoiminnan keskiöön. Ja se on yritykset, jotka ehkä raportointivelvoitteen ajamana osittain, mutta toisaalta myöskin sen niin kuin halusta uudistua ja ymmärryksestä, että se on välttämätöntä, niin tästähän pystyy rakentamaan itselleen aidon kilpailuedun ja sellaisen menestystekijän, että on sitten pieni pk-yritys tai on iso suuryritys, niin sillä on merkitystä, että miten toimitaan. Ja sitten toisaalta myöskin, että kyllähän toi niin kuin kestävän kehityksen velvoitteet, niin se alkaa olla myös bisneksen fundamentti. Että se nähdään tällä hetkellä erilaisissa kilpailutuksissa. Asiakkaat on oppineet pyytämään sitä, että jotta sä pääset kilpailutukseen mukaan, niin sun pitää pystyä osoittamaan se, että mikä se sun oman yrityksen hiilijalanjälki on ja miten sä toimit vastuullisesti ja kuinka tosissaan olet. Ja se saattaa olla jopa sellainen kriteeri, että jos ei pienikään yritys ole oikeasti miettinyt sitä, että mikä se meidän tekemisen tapa ja meidän vastuullisuus on, niin on ulkona bisneksestä. Vähän karusti sanottuna, mutta sen taustalla on se ajatus siitä, että miksi asiakkaat tätä pyytää ja kysyy. Ja mun mielestä hienoa, että kysytään kilpailutuksissa. Se tulee siitä, että aidosti tiedostetaan se, että sillä meidän tekemisellä on merkitystä sille, että miten me ihmiset ja meidän planeetta ja koko tämä hyvinvointi, että miten me sitä vastuullisesti viedään eteenpäin. Niin se on niin kuin koko se jakeluketju, mitä juuri näin, kyllä. No mitäs sitten, jotta me saadaan näistä meidän yrityksistä edelläkävijöitä, niin miten tämä kestävyysajattelu saadaan sinne hallitusten agendalle ja sitten ihan niin kuin konkreettiseen tekemiseen mukaan? Joo. No tietysti tämä äsken puhuttu regulaatio on aika hyvä. Että se on ollut yksi ehdottoman tärkeä driveri siinä ja sen näkee, että se on tullut sinne keskusteluihin. Mä näin tuossa just aika tuoreen tutkimuksen, joka oli sellainen kuin Vipsi tehnyt, jossa mun mielestä oli ilahduttavaa nähdä, että 66% hallituksista, suomalaisista hallituksista jo tällä hetkellä säännöllisesti keskustelee näistä asioista kerran kvartaalissa. Johtoryhmästä taisi olla 80%, että
Että ensinnäkin, että kysymys on, että miten se saadaan agendalle, niin hyvä uutinen on, että selvästi siitä on ruvettu puhumaan ja sen eteen tehdään töitä. Että se on hyvä. Jos mä mietin, että mitä mä näen sitten mun omassa roolissa sekä mun hallitusvastuiden kautta, mutta toisaalta ihan taas mitä Fujitsuna tehdään, kun paljon erilaisten yritysten kanssa keskustelee, niin kyllä todella nämä prosentit, mitkä äsken mainitsin, niin ne tulee läpi, että se on jo noussut puheenaiheeksi, että toimitusjohtajat aidosti miettii sitä, että miten se oma liiketoiminta uudistuu. Aika paljon tehdään töitä, no mitäs me tämä raportointivelvoite täytetään, se saattaa olla vielä termillä velvoite, mistä näkee sen, että regulaatio draivaa, mutta että siitä on tullut selkeästi puheenaihe ja se on hallitusten agendalla. Se, mikä musta on myös niin kuin hienoa nähdä on, että jossain yrityksissä, niin se on esimerkiksi hallitustyössä, niin kestävä kehitys ja koko niin kuin ESG-tekeminen, se on otettu hallituksessa silläkin tavalla vakavasti, että esimerkiksi Lindströmin hallituksessa niin käynnistyi tämmöinen oma sustainability-valiokunta, jossa perehdytään ESG-asioihin syvällisesti ja mietitään, että miten se vaikuttaa yrityksen toimintaan ja strategian toteutumiseen. Ja näitä tällaisia yrityksiä alkaa olemaan jo enemmän ja enemmän, että se vaikuttaa hallitusten tapaan toimia. Se vaikuttaa niihin aiheisiin, että mihin hallitukset miettii, että mihin meidän pitää käyttää vähän enemmän aikaa. Toki ensin, että ymmärretään, että mitä se tarkoittaa, asetetaan tavoitteita, että mihin me halutaan mennä ja sitten, että sitä pystytään myös niin kuin hallitustyön kautta johtamaan. No niin, mennään semmoiseen aiheeseen. Sä oot Fujitsu Finlandin toimitusjohtajana tuonut teidän toimintaan hyvin paljon ketteryyttä ja antanut muun muassa henkilöstölle vapauden päättää niistä tavoista, miten sitten tavoitteet pyritään täyttämään. Niin mikä mielestäsi on tärkein asia johtamisessa? No mun mielestä tärkeää on johtamisessa se, että on selkeästi on niin kuin fokus ja on määrätietoisuus ja on rohkeus tehdä asioita, mutta kaikessa se, että tehdään tilaa ihmisille. Että ihmiset aidosti pystyy ottamaan itsellensä sen päätöksentekokyvyn ja vallan ja ihmisillä on tilaa yrittää ja onnistua ja epäonnistua. Se on mun mielestä johtamista, jollei jengiä saa mukaan, niin eihän yksi johtaja maailmaa muuta. Mutta sitten kun sä saat jengin liekkeen ja ihmisten silmät loistaa, niin silloin tapahtuu taikoja. Ja just toi on tärkeä asia, että on myös niin kuin lupa epäonnistua, että ei siellä ole semmoista, niin kuin, että täytyy koko ajan suorittaa täydellisesti. Että joskus kun kokeilee jotain uutta reittiä, niin siinä saattaa tulla vähän aika takapakkiakin. Just näin. Ja siinä on se tosi tärkeä on se, että silloin jos jotain yrittää ja sitten vähän epäonnistuu, niin silloin itse asiassa oppii. Niin. Että epäonnistuminen on hyvä silloin, kun siihen liittyy se oppiminen. Samaa virheitä ei kannata montaa kertaa toistaa. No se on totta. Hyvä. No mutta mikä sitten tähän liittyen, niin mikä on semmoinen vaikein hetki urasvarrelta? No kyllä täytyy sanoa, että kyllä vaikeimmat hetket liittyy aina siihen, että on jos on joutunut tekemään semmoisia päätöksiä toimenpiteistä, jotka jollain tavalla vaikuttaa suureen joukkoon ihmisiä ja niin kuin jopa niin kuin elämään toimeentuloa ja esimerkiksi joku laajamittaiset lomautukset tai muut vastaavat. Ne on sellaisia hetkiä myös kyllä johtajuutta ja omaa, eikä ainoastaan johtajuutta, vaan ihmisyyttä ja omaa arvomaailmaa, että sitä punnitaan. Ja toki ne on myös niitä hetkiä, missä mä itse olen kokenut, että johtajana kasvaa eniten. Että siinä joutuu aina pysähtymään ja miettimään, että miten sellaiset tilanteet käsittelee niin, että on aidosti, siinä pitää olla oma autenttinen itsensä, pitää olla empaattinen, mutta sitten myöskin, että pystyy kertomaan hyvin yksinkertaisesti sen, että miksi jotain täytyy tehdä. Koska kuitenkin vastuujohtajalla on, että liiketoiminta menee eteenpäin, siihen liittyy monesti hienoja päätöksiä, mutta välillä tosi vaikeitakin päätöksiä ja ne on sellaisia hetkiä, että kyllä niitä monesti jää sitten jälkikäteen miettiä, että mitä olisi vielä voinut tehdä paremmin ja toisin. Mutta se nyt kuuluu johtajuuteen ja vastuunkantamiseen, että ei aina asiat ole helppoja, vaan joskus on vaikeitakin. Ja sitten vaan pitää miettiä, että miten ne vaikeat tilanteet hoidetaan mahdollisimman fiksulla tavalla. Niinpä. No sä kerroit tuossa, että vaikeat hetket opettaa. Sä oot työskennellyt siellä Googlella monta vuotta, niin mitä sä opit siellä Googlella? No paljonhan siellä oppi ja se, että ne oli huikeat vuodet ja monellakin tavalla, mutta silloin kun mä lähdin Googlelta 2021 vuonna, niin mä itse asiassa pysähdyin vähän ja summasin itselleni, että mitäs mä olen oikein oppinut ja mitkä on ollut ne tärkeimmät asiat, miten mä oon niin kuin omassa johtajuudessani muuttunut ja mitä jäi reppuun Googlelta viemiseksi eteenpäin. 3 asiaa. Ja 3 asiaa, ne otsikot on, ensimmäinen on Business Excellence, toinen on Lift Your Team ja 3 on Lead with Respect.
Ja mitä nämä mulle käytännössä tarkoittaa, niin se business excellence tarkoittaa sitä, että liiketoiminnan johtamisessa niin rima on todellakin korkealla. Ja se mitä tehdään, niin pitää tehdä hyvin ja pitää uskaltaa ajatella isosti. Ja se, että on niin hyvin kirkas ja selkeä strategia. On rohkeutta ajatella 10x-ajattelu, mikä on Googlella aika fundamentti tämmöinen, että ajatellaan, miten tehdään 10 kertaa isommin tai nopeammin. Että uskallus ajatella isommin, jotta joutuu myös miettimään, että tekemisen pitää muuttua siinä. Mutta toisaalta sitten siihen business excellencein kuuluu myös se, että pitää tuntea se oma business syvällisesti ja hyväksyä se, että sun on johtajana opittava ihan koko ajan. Ja ei voi jäädä jumiin siihen, mitä aikaisemmin on ollut. Ja ylipäätään semmoinen niin kuin kaupallisen ajattelun terävyys, luvuilla johtaminen, kaikki nämä niin kuin perusbisneksen fundamentit. Mutta se on asia yksi. Sitten se toinen asia, mikä on mulle henkko, että se on tietysti mun profiilissa aika paljon kuin ihmisten johtaja, mutta tämä lift your team. Ja se tarkoittaa sitä, mistä mä äsken jo puhuinkin, että miten saa oikeasti ihmiset innostumaan ja onnistumaan. Mutta sitten toisaalta se tarkoittaa myös sitä, että miten kokoaa semmoisen jengin, jossa on riittävästi diversiteettiä, riittävästi erilaisuutta, erilaista ajattelua, taustoja, kokemusperiä, miehiä, naisia, kulttuuritaustoja. Ja koska se on tutkittu, että diversiteetillä on aidosti merkitystä liiketoiminnan tulosten aikaansaamisessa, ihan kun katsotaan perusfinanssimittareilla esimerkiksi. Koko tämä niin kuin tiimin rakentaminen, sen tiimin kasvattaminen ja coachaaminen, niin se on aika isossa roolissa ollut siinä, mitä mä opin. Toki mulla oli ilo ja kunnia, mä johdin hyvin kansainvälisiä tiimejä ja oli hyvin erilaisista kulttuuritaustoista. Että se oli sairaan makeata myös, että päästä tekemään sellaisessa ympäristössä töitä, että siinä itse kasvoi. Sitten se kolmas on lead with respect ja siinä palataan oikeastaan siihen, mistä ihan aluksi puhuttiin vähän niin kuin arvojen ja tämän niin kuin purpose statement, että miksi tätä tehdään ja miten tehdään ne arvojen merkityksestä. Ja ne vuodet Googlella oli musta tosi hienoja, koska se arvojen merkitys ja se, että, niin kuin, että tehdään asioita hyvin ja halutaan tehdä asioita hyvin ja halutaan tehdä asiat oikein, se on ihan fundamentti siinä. Ja sehän on se, millä johtajuuttakin mitataan, että uskallaanko olla sinut arvojen kanssa ja uskaltaako tehdä semmoisia päätöksiä, jotka pohjautuu siihen, että mikä itsestä tuntuu, että nämä on ja yrityksen arvojen mukaisesti. Ja täytyy sanoa, että silloin kun sitten Googlelta, kun oli palannut tänne ja tuli se soitto Fujitsulle, niin tämä oli ensimmäinen kysymys, mitä mä mietin, että mikä tämä Fujitsu onkaan toki, mutta että matchaako meidän arvot ja matchaako tämä kulttuuri siihen, kuka Hanna on. Ja oli tosi hieno todeta, että no tässä on ihan niin kuin perfect match, että meidän arvot on trust, empathy, aspiration, jotka on hyvin vahvasti sitä niin kuin luottamusta, empatiaa ja sitten kuitenkin rohkeutta. Ja näin 2 vuotta myöhemmin voi todeta, että se päätös silloin, kun totesi arvopohjalta myöskin, että on hyvä matchi, niin kyllähän se on kantanut ja tuntuu, että on niin kuin tosi hieno yritys tehdä töitä. Mutta nämä on ne 3 asiaa, mitkä mä sieltä otin ja tuntunut siltä, että ne on ehkä ollut semmoisia, että kyllä ne vuodet kasvattiin ja jokaisen toki johtajana pitää rakentaa itselleen se, että mikä on ne omat tärkeät prinsiipit, mutta mä sanoisin, että varmaan kyllä musta niiden Google-vuosien aikana tuli se johtaja, minkälainen tänä päivänä on, että se oli erinomainen koulu kaikin tavoin. Varmasti. No sä olit tietysti siellä Googlella niin kuin, niin kuin kehityksen kärjessä ja nyt meillä on tässä niin kuin toi ChatGPT tuli aika yllättäen, niin ennusta meille, että mikä on sitten seuraava iso juttu, mikä tulee. Ennen kuin ennustan, niin täytyy sanoa, että ChatGPT ja ylipäätään tekoäly ja automaatio, ja sehän on nyt niin valtavan iso fundamentti ja voima, joka muuttaa kaikkien yritysten ja organisaatioiden toimintaa. Meidän tapaa tehdä töitä ja me ollaan siinä alkumetreillä ja toki AIta on tehty jo niin kuin 10 vuoden ajan ja pidempäänkin jo tutkittu sitä, että ollaan ikään kuin matkalla sen kanssa. Ensimmäinen on se, että kyllä me nyt pitää tästä ChatGPT:stä ja AIsta ylipäätään ottaa ne tehot irti ja miettiä rohkeasti, että miten me sitä hyödynnetään siinä, että miten me tehdään asioita eri tavalla ja kestävästi. Mutta sitten jos katsotaan siinä vähän niin kuin pidemmälle tulevaisuuteen, niin se mitä mä itse seuraan mielenkiinnolla on, että esimerkiksi, että miten sitten laskentateho, kvanttitietokoneet, supertietokoneet ja kvanttitietokoneet, miten ne kehittyy ja miten ne itse asiassa antaa meille mahdollisuuksia tehdä päätöksiä paljon nopeammin isojen datamassojen avulla tai miten me pystytään kokeilemaan asioita paljon paremmin nopeammin datamassojen avulla. Siihen liittyy toki kaikki metaverse, digital twins, mutta se vaatii sen laskentatehokapasiteetin sinne taustalle. Syy, miksi tämä on läheinen, on se, että me ollaan Fujitsulla tehdään aika paljon tutkimusta, investoidaan tähän kvanttitietokoneiden kehitykseen yhdessä esimerkiksi japanilaisten alan instituuttien kanssa. Ja meillä on mielenkiintoisia kokeiluja menossa, jos ajattelee vaikka
Hampurin satamaa tai Singaporen satamaa, missä me tällä hetkellä kokeillaan, että voidaanko me tätä niin kuin isoa laskentakapasiteettia hyödyntäen itse asiassa tehostaa sitä läpimenoaikaa, kun miettii, että ne on isoja, siis niin kuin logistiikan läpimenoaikaa, kun ne on isoja alueita, siellä on paljon rekkoja, liikennevaloja, satamathan on varsinainen hässäkkä. Pystytäänkö me optimoimaan niitä logistiikkareittejä, jotka menee läpi sekä Hampurissa että Singaporessa, joka on valtava satama, niin, että me saadaan säästettyä aikaa, tehtyä siitä vähän niin kuin fiksumpaa ja tietyllä tavalla sitä kautta myös tehostettua sitä koko satama-ympäristö, hiilijalanjälkeä ja energian käyttöä. Nämä on niitä asioita, mitä mä koko ajan seuraan, että miten me saadaan tämä laskentataho ja data toimimaan yhdessä. Jos puhutaan kvanttitietokoneista, se on varmaan 50 vuotta ennen kuin ollaan oikeasti siinä ajankohdassa, että ne alkaa olla todellisuutta. Mutta sieltä kun kysyit, että mikä on sitten se seuraava, niin kyllä ainakin mun oma katse on vahvasti siellä. Okei. Tämä on tosi inspiroivaa, kun tämä on siis tulevaisuusorientoitunutta asioiden parantamista. Tämä on niin kuin, sä työskentelet mielenkiintoisten juttujen Todellakin, parissa. Joo. Joka aamu on tosi makeata mennä duuniin, niin. Täytyy sanoa. Ja sitten kun näkee sen tuloksen, mitä sitten, niin kuin, vaikka se on ehkä varmaan pidemmällä aikavälillä, sitten kuitenkin, mutta näkee sen työn tuloksen ja mihin ollaan edetty niin kuin sitä lähtöpisteestä, niin se on varmasti inspiroivaa kyllä. On, juuri näin. EU:n kiintiödirektiivi tulee nyt Suomeenkin ja aikaisemminhan tehtiin itsesääntelyn keinoin täällä tasapuolisempaa sukupuolijakaumaa pörssiyhtiöissä ja nyt sitten mennään direktiivin kanssa seuraavaksi, niin mitä mieltä sä näistä kiintiöistä oot? Joo. No niin kuin mä tuossa aikaisemmin jo totesin, niin mä uskon siihen diversiteetillä on merkitystä, eikä se ole vaan mun usko, vaan se on tutkitusti todistettu, että parempaa liiketulosta syntyy, kun on monimuotoisuutta, että on sitten, että on naisia ja miehiä tai sitten jopa monikulttuurisuutta. Ja se niin kuin diversiteetin merkitys tulee siitä, että on erilaista osaamista, erilaisia näkökulmia, me pystytään niin kuin rakentamaan luovempia ratkaisuja. Sitten jos tuodaan tämä siihen kiintiökysymykseen, niin mun mielestä itse asiassa kiintiöt on ihan hyvä. Se on hyvä keino siihen, että me varmistetaan, että meillä on riittävästi monimuotoista osaamista. Voi olla, että jos ei kiintiöissä olisi, niin se saattaisi olla, että kyllä se jollain aikataululla ja aikajänteellä myös muuttuu. Mutta vähän niin kuin äsken puhuttiin ESG:stä ja regulaatiosta, että se on hyvä driveri sille, että aidosti asiat tapahtuu. Kyllä mä itse uskon, että kiintiöt on myöskin, se on selkeä mittari, että nyt niin kuin muutosta pitää tapahtua, jotta meillä on vahvempia hallituksia ja sieltä tehdään entistäkin parempia päätöksiä kaikin tavoin. No miten sä sitten ajattelet siitä, että nyt jos johtoryhmistä siirtyy hallitusammattilaisiksi nyt tulevina vuosina paljon naisia, niin sinne johtoryhmiin syntyy sitten vajetta. Millä me paikataan tätä tilannetta? Kuinka huolestunut sä oot siitä? No mä en ehkä käytä sanaa huolestunut, mutta se todellakin sellainen kysymys, mihin meidän pitää kiinnittää huomiota ja se, mitä mä itse mietin tässä on, että mitä me huolehditaan siitä, että meillä yrityksissä ja organisaatioissa jo keskijohdossa, kun on erilaisia, siellä on esihenkilötehtäviä, liiketoimintavastuita ja muita, niin miten me rohkeasti nostetaan siellä naisia niihin tehtäviin, jotta me kasvatetaan myös niitä tulevaisuuden vastuunkantajia, tulevaisuuden isoissa rooleissa olevia naisjohtajia. Ja se lähtee ihan siitä niin kuin perusyritysten arjesta. Ja se käytännössä kiteytyy siihen, että joka ikinen rekrytointipäätös, mikä yrityksessä tehdään, on se sitten sisäinen tai ulkoinen rekrytointi, niin siellä kyllä pitää varmistaa se, että ollaanko me katsottu, että meillä on riittävän monimuotoinen pipeline, että kun katsotaan sitä pitkää listaa, että ketkä voisivat olla mahdollisia kandidaatteja johonkin tehtävään. Ja sitten ollaanko myös aidosti mietitty se, että se ei ole niin, että kun se rooli on tämän neliön muotoinen, niin että sitten vaan haetaan täsmälleen samalla sabluunalla olevia ihmisiä, vaan että mahdollistetaan jo siinä niin kuin rekrytointiin valmistautuessa siihen, että erilaisilla taustoilla, erilaisilla kokemuksilla voi itse asiassa täyttää ne tehtävään liittyvät vaatimukset. Ja tämä on mun mielestä semmoinen, mikä on meillä yritysjohtajilla vastuulla, että meidän pitää uskaltaa haastaa meidän omaa orkesteria näissä päätöksissä, jotta me luodaan tilaa sille, että näitä tulevaisuuden naisjohtajia kasvaa siellä yrityksissä ja organisaatioissa. Ja sehän on perustalent managementia tietyllä tavalla, mitä yrityksissä tehdään, mutta se on myös sitä, että ajatellaan niin kuin sitä ihmisten urapolkujen kehittymistä ja ihmisten kasvua ja sitä kautta luodaan sitten sinne niitä uusia johtoryhmäläisiä ja tulevaisuuden hallitustekijöitä. Niin kuin pidemmällä tähtäimellä. Kyllä. Sä oot tehnyt paljon asioita edistääksesi naisjohtajuutta ja itse asiassa sait tämmöisen ensimmäisenä Microsoftin Power Women in Tech-palkinnon. Onneksi olkoon. Kiitos paljon.
Mitä tämä palkinto sulle merkitsee? No täytyy sanoa, että ensinnäkin mä oon valtavan kiitollinen Microsoftille siitä, että se oli tosi hieno tunnustus. Meitä oli 12 palkinnon saaja 12 eri eurooppalaisesta maasta ja oli toki valtava kunnia, että sai itse Suomessa sitten olla tämän palkinnon vastaanottaja. Se merkitsee mulle sitä, että musta Microsoft teki palkintoa valmistellessaan tosi hienon ajatustyön siinä, että teknologia-ala kaipaa aidosti vahvoja naisjohtajia. Ja se oli selkeä signaali siihen, että tähän asiaan pitää kiinnittää huomiota. Ja muistan silloin, kun mä aloitin Fujitsulla tässä tehtävässä, niin mulle tuli yllättävänkin moni tuli kommentoimaan, että onpa tosi hienoa, että saadaan nainen ison IT-alan yrityksen toimitusjohtajaksi. Ensin mä olin vähän silleen itsekin, että no eihän tällä nyt pitäisi olla mitään merkitystä. Mutta sitten itse asiassa mun oma ajatuskin kääntyi aika nopeasti siihen, että kyllä, että sillä on merkitystä, että me tarvitaan roolimalleja. Ja me tarvitaan niitä sellaisia hetkiä, joissa huomataan, että aidosti sillä, että saadaan myös naisia vastuullisiin tehtäviin, niin sillä on merkitystä. Ja tämä palkinto, minkä Microsoft antoi, niin se oli mun mielestä erinomainen, niin kuin aika näkyvä muistutus siitä, että täällä on merkitystä, että me myös sitten oikeasti katsotaan, että ketkä on ja miten me kannustetaan naisia etenemään uralla ja luodaan niitä roolimalleja. Millä konkreettisilla keinoilla olet itse edistänyt naisten asemaa ja urapolkuja? No mulla on ehkä muutamakin, mitä mä oon tehnyt. Et mulla on esimerkiksi kautta aikojen oikeastaan voi sanoa, että on ollut mentoroitavia. Ja jostain kumman syystä ne on ollut itse asiassa useimmiten naismentoroitavia. Ja jos ne kuuntelee nämä mun mentoroitavat podcastia, mitä nyt tehdään, niin täytyy saada lämpimiä terveisiä. Se on ollut mulle itsellä aika merkityksellinen tapa se, että pystyy antaa siitä omasta kokemuksestaan, mutta myöskin se on sitä uteliaisuutta, että näkee, että minkälaisia tosi upeita naisia meillä täällä on ja se kasvuhaluisia ja liiketoimintajohtokykyisiä ja että se on ollut yksi keino, että mentoroinnin kautta. Toki sitten toinen on ollut se, että niin kuin äsken puhuin rekrytoinnin merkityksestä ja siitä, että ajatellaan rohkeasti, niin kyllä mä itse olen Fujitsulla esimerkiksi pyrkinyt aina, kun me katsotaan rekrytointipäätöksiä, varsinkin merkittäviin johtajapositioihin, niin aina on se keskustelu, että onko me katsottu riittävän laajasti, onko me riittävän monimuotoinen pipeline, onko me tehty se työ, mikä on meidän vastuulla, että me luodaan tilaa erilaisille johtajille ja erilaisille johtajuudelle. Että se on sitten sitä ihan niin kuin konkreettista arjen johtamista myöskin. Aiheesta puheen ollen Fujitsu Finlandin johtoryhmä on naisvaltainen ja naisten osuus on siinä 54%. Niin onko tämä tietoinen valinta? On. Kyllä se on ihan tietoinen valinta ja se on ollut mulle, kun toimitusjohtajana ja muutenkin paljon tästä puhun, että diversiteetillä on merkitystä, niin kyllä tämä on mulle itselle ollut myös yksi sellainen henkilökohtainen mittari, että no teekö mä sitä, mitä mä sanon. Ja on tosi hieno. Meillä on hirveän hyvä maajohtoryhmä, jossa on monipuolista osaamista ja sen toki erilaisia taustoja, erilaisia rooleja, mutta se, että siellä on hyvä balanssi naisten ja miesten välillä, niin se on tosi tärkeää ja musta se on tietyllä tavalla se on niin kuin elävöittänyt sitä meidän johtoryhmätyöskentelyä myös kaikin tavoin. Että kyllä, ihan on tietoinen valinta ollut ja uskon tähän vahvasti. Hyvä. Hienoa. Mun on pakko kysyä, että onko sulla semmoisia niin kuin, kun sä oot nyt mentoroinut toisia, niin onko sulla ollut joku sellainen oma tukihenkilö silloin sun uran alkupuolella tai näin, että mistä sä oot tavallaan saanut sitä sparrausta? Joo, tosi kiva kysymys ja on itse asiassa ollut ja kyllä mun täytyy sanoa, että ehkä lämpimät ajatukset menee muutamaankin, varsinkin media-alan vuosiin, että mulla oli ilo Lipsasen Juho, joka oli Alma Median toimitusjohtaja, silloin mä olin siellä, niin Juholta mä oon oppinut paljon, että sitä ajattelua, että nenät samaan suuntaan ja rohkeutta ja sen niin kuin ihmisten johtamisen merkitystä. Sitten toisaalta mulla oli toinen Blomsterin Juha, joka oli Talentumin toimitusjohtajana. Silloin kun menin Talentumin, niin Juhan alaisuudessa niin oli itse asiassa mulla oli ensimmäinen varsinainen esihenkilöpaikka, minkä mä sain. Ja Juhan alaisuudessa sitten pääsi kasvamaan ja ottaa isoja vastuuta. Ja täytyy sanoa, että hyvin lämpimät ajatukset menee molemmille sinne. Että varmaan, että sieltä on aika paljon ammentanut myös sellaista, miten kasvaa ja johtajana millä on merkitystä. Että aina löytyy niitä, jotka on vaikuttanut. Toki Googlella mulla oli monta. Mulla oli hieno espanjalainen esihenkilö Noelia, joka oli mulla aika monta vuottakin Irlannissa ollessa. Ja hänen kanssa paljon sparrattiin sitä, että mitä se hyvä johtajuus on. Ja sekä se niin kuin kaupallinen rohkeus ja tekeminen, mutta sitten toisaalta se tiimin rakentaminen. Että vuosiin mahtuu monta, ketkä on ollut vaikuttamassa ja tukemassa. Ja niin se pitää ollakin, että aina pitää olla niitä kavereita, kelle voi kilauttaa.
No sä oot myös sanonut, että yksi semmoinen tosi tärkeä tuki sulle on sun perhe ja perhe on paras sijoitus ja kun se pohja on kunnossa, niin pystyy tekemään mitä vaan. Se on tosi ihanasti sanottu. No miten sitten meilläkin on perhettä, pieniä lapsia, niin arki on kuitenkin monesti aika kaaosta ja sä oot tehnyt uraa samaan aikaan, kun on ollut perhettä, niin kerro joku vinkki, että mitenkä se arjen kaos selätetään? Joo, kyllä se perhe on perusta ja kaikelle ja iso kiitos menee mun puolisolle, että on pystynyt tekemään näitä hommia, mitä on tehnyt, mutta mä oon ollut aika hyvä ulkoistamaan asioita ja semmoinen rohkeus todeta, että niin kuin mä en kauheasti välitä siivoamisesta itse, niin sitten meillä on erinomaiset siivoajat ollut jo vuosikymmenten ajan, jos voi sanoa tai sitten kun puhutaan raksahommista, niin aina on katsottu, että hyvät tekijät. Mutta mulla on ollut näissä, kun on ulkoistettu jotain, niin on tosi tärkeää, että ne on ollut semmoisia kivoja ihmisiä. Ja ne on vähän niin kuin osa sitä meidän perheyhteisöä. Ja aina on ollut tärkeää, että jos joku tulee vaikka sähköhommia taloon tekemään, niin me juodaan kuppi kahvia aamu 7 ennen kuin mä lähden omiin hommiin. Että on semmoinen niin kuin yhteisön merkitys. Ja sitten täytyy sanoa, että kyllä se, että siitä omasta jengistä huolenpitäminen, kun miettii omaa perhettäkin, niin meillä on tiivis WhatsApp-ryhmä ja siellä että koitetaan huolehtia myös, että vaikka jokainen vähän suhaa tahollaan, niin silti kaikki on ajan tasalla, että missä mennään ja välillä se on hurttia huumoria ja välillä se on sit asiapitosta ja muuta. Mutta se on niin kuin siitä omasta porukasta ja siitä perustasta huolenpitäminen ja siinäkin se, että on niin kuin, että hyvin avointa ja välitöntä, niin se toimii. Hyvä vinkki. Ja toi on aika hyvä, että keskittyy olennaiseen. Nimenomaan, kyllä. Ja uskaltaa sanoa itselleen, että mistä ei tykkää. Jos mulla on esimerkiksi meidän taloudessa ei ole silityslautaa ollenkaan, koska mä en todellakaan pidä silittämisestä. Mä otan tästä esimerkkiä. Joo, mallia. Kyllä. HHJ on nyt alkanut ihan uutena juttuna tekemään koulutusyhteistyötä MIBin, eli Mothers in Business ryn kanssa, jotta äidit vois ottaa ensimmäisen tärkeän askeleen kohti hallitustyötä. Niin minkälaisen vinkin tai rohkaisun sä haluaisit antaa nyt heille? Joo, tämä on ensinnäkin ihan todella hieno hanke, mitä teette ja mun mielestä niin kuin loistavaa työtä. Lähes kaikille, jotka on mun tiimeistä lähtenyt äitiyslomille tai vanhempainvapaalle, niin mä oon pyrkinyt aina sanomaan sen, että toi on älyttömän hyvä uramuuvi. Ja mä oon sanonut sen tarkoituksella, koska mun oma kokemus, siis mulla on 2 lasta, oma kokemus on ollut se, että sit kun on ollut hetken siellä äitiyslomalla, niin se on se paikka, missä vähän niin kuin voi tyhjentää pöydän, tyhjentää ajatukset ja ehtii myös pysähtyä ja miettiä, että kukas mä oikeasti olen ja mitäs mä elämältäni haluan. Ja siihen mun mielestä erinomaisella tavalla niin tämä HHJ-tutkinnon tekeminen tai ylipäätään niin kuin hallitustyön ajattelu ja siihen valmistautuminen, sehän sopii tosi hyvin siihen. Ja toki se riippuu sitten siitä, että minkälainen on lapsi ja minkälainen on perheen tilanne, että pystyykö sen ajan ottamaan. Mutta jos mahdollista, niin enemmän kuin lämpimästi kannustan. Ja musta tämä hanke on erinomaisen hieno tuki siihen, että tällaista niin mielellään paljon ja lisää. Hyvä. Kiitos. Kiitos oikein paljon, että pääsit meidän vieraaksi tänne. Oli hieno hetki jutella näistä tärkeistä asioista. Kiitos oikein paljon. Tämä oli tosi kiva hetki. Ja kiitos molemmille. Kiitos. Kiitos paljon. Näet kaikki jaksot myös YouTube-kanavallamme. Linkin löydät jakson esittelytekstistä. Hyväksytty hallituksen ja sen koulutukset kehittävät hallitustyötä. Lisätietoja HHJ-koulutuksista saat osoitteesta hhj.fi. Seuraa HHJ:tä myös somessa ja pysyt ajan tasalla hallitustyöstä.